Tämä on Coldplay, Burna Boy, Little Sims ja Elian We Pray. Sä kuuntelet Yleäks etusivua, kello tulee 10:01. Studiossa sun seurana Sikke vielä reilu tunnin ajan keskiviikon parhaita puheenaiheita tarjolla. Hei mitä kaikkea sinä puuhastelet työajalla? Ja nyt puhutaan siis sellaisista jutuista, mitkä ei kuulu sun työnkuvaan. Otatko päikkäreitä? Käytkö kampaajalla? Pesetkö pyykkiä tai tyyliin käytät koiran ulkona? Kerro mulle WhatsAppissa numerossa 0444216888, että mitä tämmöisiä niin kuin ei-töihin liittyviä juttuja sä oot tehnyt työajalla. Mä pyysin niitä jo tuossa alkulähetyksestä ja aika hyvin niitä on tullut ja kyllä mä sanon, ootte te kyllä, osa teistä on näästejä ihmisiä, että siellä suurin piirtein rakennetaan kerrostaloa, kun pitäisi pankkiirin töitä tehdä. Mutta minä en tuomitse täällä ketään. Mua kiinnostaa vaan, että mitä kaikkea jengi puuhaa työajalla. Ja parhaat tunnustukset, niin kuin mä jo aiemmin sanoin, niin saa tuotepalkinnon. Kohta puhutaan siis siitä, että mitä suomalaiset puuhastelee työajalla ja onko meidän työelämälle tapahtunut jotain? Ollaanko me murroksessa, kun nykyään osan mielestä on ihan fine rakentaa kerrostalo työpäivän aikana ilman, että on rakennustyyppi. Tämä on Anin Syttynyt sammumaan. Poltin mun sormet sun kylmään miekkiin. Nyt kaikki keinot, joilla koitin sua rakastaa, pois hiljalleen vieriin. En tarvii sun anteeksi pyyntöä, kun et sitä meinaa. Tienet missä ikinä ootkaan, siellä happea ei saa. Koljen sun katua pitkin, ennen sun ikkunal itkin. En enää, nyt kun sut näen, vaan toinen meistä itseänsä syvään satutti. Nyt juomalla sä koitat herättää sun liekkisi, mut ilman mua sun vaan syttynyt sammumaan. Vaan toinen meistä elää, toinen enää kuollakseen. Ei kukaan pidä huolta susta, kun sä tuolla meet. Ilman mua oot vaan syttynyt sammumaan. Suostuin mun rooliin, sä sait sen päättää. Suostuin olemaan pahis sun storyin, sait kässärin kääntää. En tarvii sun anteeksi pyyntöä. Voit säästää sen sulle, kun yks irtosuhde kerrallaan takas mulla kulje. Mut mä en ovea auo, rakasta ei ole tauko. Se sattuu kun ymmärtää, vaan toinen meistä itseänsä syvään satutti. Nyt juomalla sä koitat herättää sun liekkisi, mut ilman mua sun vaan syttynyt sammumaan. Vaan toinen meistä elää, toinen enää kuollakseen. Ei kukaan pidä huolta susta, kun sä tuolla meet. Ilman mua oot vaan syttynyt sammumaan. Syvään satutti. Nyt juomalla sä koitat herättää sun liekkisi, mut ilman mua sun vaan syttynyt sammumaan. Vaan toinen meistä elää, toinen
sammumaan. Milloin sä oikein meinaat lopettaa ton Terminaattor-meiningin? Ei pyke, pankreas on kuollut. Kristianin treenaaminen verenmaku suussa ottaa uuden suunnan, kun paikka ykkösketjussa näyttää epävarmalta. Hei, tää on oikein iso miestä! Oikein alfa-uros! Kestääkö Kristianin kantti vai viekö uusi elämäntyyli kohti viimeistä virhettä? Räjähdysherkkä. Uusi kausi nyt Yle Areenassa. Where we all came from, the dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. In my mind, in my head, this is where we all come. In my mind, in my head, this is where we all come. In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. In my mind, in my head, this is where we all come. In my mind, in my head, this is where we all come. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. In my mind, in my head, this is where we all come. In my mind, in my head, this is where we all come. In my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we had, the love we shared. This is what we're waiting for. In my mind, in my head, this is where we all come. In my mind, in my head, this is where we all come. In my mind, in my head, this is where we all come. In my Yle X etusivu. Parhaat puheenaiheet. Kuuluu sulle. Siis jos mä tekisin etätöitä, mä en tee, mutta jos mä tekisin etätöitä, niin kyllä mä voin ihan myöntää, että mä pidän mahdollisena sitä, että tulisi puuhasteltua niin sanotusti kaikenlaista muuta siinä työpäivän lomassa. Ja tää on yksi syy sille, miksi mä oon todella mielelläni täällä Pasilassa toimistolla 5 päivää viikossa. Ja siis myös ihan nämä lähetykset tavallaan vaatii minut tänne, mutta tämä sopii mun kaltaiselle ihmiselle äärimmäisen hyvin. No, suomalaiset on nyt paljastanut, mitä kaikkea he puuhastelee työajalla, ja me naiset on tehnyt tästä jutun. Sen lisäksi Yle X:n WhatsApp on aivan tulvillaan tunnustuksia siitä, että mitä te tuhmeliinit touhutte työpäivän aikana. Niitä käsitellään heti Iben marraskuun jälkeen. Mutta me naisten kysely paljasti, että työajalla tehdään muitakin askareita kuin vaan siis töitä. Kuten varataan erilaisia aikoja, pestää pyykkiä, käytetään koiraa ja joku myöntää ottavansa jopa pienet päikkärit. Mutta sitten se, mikä mua vähän yllätti, oli, että nämä päikkärit sai valtaosalta vastaajista hyvin kielteisen vastaanoton. Eli jotenkin päikkärit nähdään siis suurena rikoksena työpäivän aikana. Ja nyt pitää pointata, että tässä ei puhuta taukotoiminnasta, siis sellaisesta, että sulla on niin kutsuttu lakisääteinen tauko, vaan semmoisesta niin kuin
sivutoiminnasta, mitä hoitaa esimerkiksi etätöiden aikana. Mutta tekeekö se meistä tuhmeliineja tai laiskoja työntekijöitä, jos me tehdään 8 tunnin työpäivän aikana muutakin, kuin painetaan palaverista toiseen? Tätä voi lähestyä muutamasta eri näkökulmasta, jotka mä aion tarjoilla sulle nyt. Joidenkin mielestä työaikana hoidetaan vain ja ainoastaan työasioita ja on jopa törkeetä hoitaa omia juttuja siinä töiden lomassa, koska työnantaja maksaa sulle palkkaa ja sä oot silloin velvoitettu hoitamaan asiat, jota työnantaja sinulle niin kuin osoittaa. Sitten taas osa ajattelee, että niin kauan kuin se oma puuhastelu ei vaikuta työn jälkeen tai aiheuta harmia, niin on tosi ok hoidella myös vähän niitä omia juttuja. Ja sitten mä voisin uskoa, ainakin jos mä tarkastelen omaa lähipiiriäni, niin on myös tyyppejä, ketä ei kiinnosta työnteko. Että se ei vaan niinku kiinnosta, että he ihan hyvällä omalla tunnolla tekee vaikka 1 työpäivän viikossa pelkästään omia juttuja ja käy 1 pakollisen palaverin ja that's it. Että ei mitään muuta. Tähän me naisten kyselyyn vastanneista ihmisistä usea piti omien asioiden hoitamista jopa työtehoa parantavana juttuna. Että tavallaan kun sitä työn imua niin sanotusti keskeyttää ja siitä ottaa irtioton, niin sitten se tavallaan drive on kovempi ja sä jaksat paremmin. Ja oikeastaan myös useat tutkimukset tukee tätä ajatusta, koska mikrotaukojen eli tällaisten niin kuin minitaukojen on todettu parantavan työtehoa ja laskevan kierroksia työpäivän aikana. Mutta me naisten otannan mukaan vaikuttaa siltä, että suomalaiset on kuitenkin semitunnollisia työntekijöitä, että omia asioita hoidetaan, joo, mutta työ on aina ykkösprioriteetti työpäivän aikana. Mutta mä en osta tätä väitettä. Mä en osta tätä väitettä, koska mä tunnen paljon ihmisiä, ketkä tekee ties mitä työpäivän aikana. Ja sit mä haluan myös kohta vähän puhua sun kanssa siitä, että miksei tavallaan voisi tehdä. Että onko kaiken pakko olla niin hirveän tuottelijasta. Nyt sulla on Ibe marraskuun aikaa paljastaa vielä, että mitä tuhmuuksia ja ei töihin liittyviä juttuja sä oot hoitanut työpäivän aikana. Jos sä et sitä vielä ole WhatsAppissa 044 421 6888 tehnyt. Average Kid Luke, tässä moi. Mä oon Ellinora. What's up, tässä Hugo. Ja sä kuuntelet Yle X:ää. Yle X. Eniten uutta kotimaista musiikkia ja tärkeimmät kansainväliset hitit. Kuuluu sulle. Pistä vähän kuulokkeesta valoa. Marraskuu, suhun haluan tarrautua. Palaten sinne 2, mistä rakkautta saattaa löytää. Mikä lienee mieleyhtymä, takaraivoni tavoittaa. Tässä kohtaa kalenteria, sitä alkaa aivoni varoittaa. Tule näyttämään tielle lyhtyä, jos silmissä sumenee liikaa. Kaiva suustani sanat tulos, jos mun on vaikea aloittaa. Tämä sun on hyvä tietää musta. Ei se johdu susta, että joskus alamaihin vietää musta. Marraskuun haju kuolemaan kantautuu. Takapenkille taksi, missä eilisillalla löykkää. Marraskuun suhun haluan tarrautua. Palaten sinne 2, mistä rakkautta saattaa löytää. Ja me jälleen eksytään hämärään ja piileään. Mistä rakkautta saattaa löytää. Matalla painetta luvassa, pää jumissa, niinku tiettyä maa. Harmaa sävyjä kupassa, rytmi hukassa, mua vie yö taas. Kun sä oot poissa se tuntuu, kun ei toimisi lattia lämmitys. On sammunut elämän liekki ja katkenut kuoleman jännitys. Sä lähdit pois. Ja kyllä mä ymmärrän sen syyn, vaikka se tekee kipeetä, niin mä tiedän kyllä tää järjestyy. Tämä sun on hyvä tietää musta. Ei se johdu susta, että joskus alamaihin vietää musta. Marraskuu, haju kuolemaan kantautuu. Takapenkille taksi, missä eilisillalla löykkää. Marraskuu, suhun haluan tarrautua. Palaten sinne 2, mistä rakkautta saattaa löytää. Marraskuu, haju kuolemaan kantautuu. Takapenkille taksi, missä eilisillalla löytää.
Etusivussa musiikkia Ibeltä. Tämän kappaleen nimi on Marraskuu. Mä puhun parhaillaan sun kanssa siitä, että mitä asioita suomalaiset tekee työajalla. Siis muuta kuin töitä, koska kyllähän kaikki tekee. Kaikki ei myönnä, mutta mä väitän, että lähes jokainen meistä, jos se työ antaa vaan niin kuin siihen mahdollisuuden, niin on tehnyt jotain niin kutsutusti omia juttuja työajalla. Tämä jakaa mielipiteitä, siis tämä, että saako työajalla puuhastella muuta, kun osa on sitä mieltä, että työajalla ei tehdä muuta ja piste. Ja osa on sitä mieltä, että älkää stressatko, on tosi ok tehdä muutakin, etenkin silloin, jos se ei vaikuta siihen työn laatuun tai sä et aiheuta muille tavallaan ongelmia. Mä itse en välttämättä ihan fiilaa sitä ajatusta, että pitäisi jotenkin 8 tuntia 5 kertaa viikossa painaa aivan suuna päänä palaverista ja työtehtävästä toiseen, että mitään muuta ei muka saisi tehdä. Tämä ehkä tukee vähän sellaista suorituskeskeistä ajatusta, jossa me ollaan vaan sellaisia pieniä työläismehiläisiä, joiden tehtävä on palvella jotain kuningatarta. Mutta sitten toisaalta meillähän ei makseta palkkaa tai lähtökohtaisesti en usko, että työnantajat maksaa palkkaa omien asioiden hoitamisesta. Että ehkä niin kuin tässäkin sellainen kultainen keskitie olisi tavallaan kaiken A ja O. Ja toki pitää myöntää ja sanoa ääneen, että on myös sellaisia duuneja, joissa ei kerkeä pitää edes lakisääteistä taukoa, niin yritä siinä nyt sitten hoitaa jotain omia asioita, koska varmasti, ja tämäkin riippuu tosi paljon siitä, että teet sä niinku etätöitä vai oleks sä fyysisesti paikan päällä sun toimistolla, koska enhän mä täällä nyt ala pesee pyykkiä täällä Pasilassa, mutta kyllä mä voin myöntää, että jos mä tekisin himastöitä, niin kyllä mä saattaisin pestä pyykkiä siinä samalla, en mä tiedä. Mutta niin, sitten mä mietin myös sellaista näkökulmaa, että mitä meidän työelämälle tavallaan on tapahtunut, koska selkeästi kun miettii suomalaista työelämää ja sitä kulttuuria, niin kuin työkulttuuria ja ylipäätään sitä, että miten me suhtaudutaan siihen, että missä niitä töitä pitää tehdä ja kuinka paljon etätöitä saisi tehdä ja millaisia niin kuin myönnytyksiä työnantajan pitäisi antaa, niin kyllähän koronapandemia muutti kaiken. Aloitti ehkä työelämässä semmoisen uudenlaisen suunnan. Se toi mukanaan etätyöt ja mä uskon, että tämä on vaikuttanut monen ihmisen työn tekoon ja samalla myös työtehoon. Onko se tehnyt meistä itsekkäitä ja laiskoja? En tiedä. Vai fiksuja työntekijöitä, jotka uskaltaa ottaa myös rentoa? Se riippuu varmaan tosi paljon ihmisestä. Mutta nyt on aika käydä läpi, että mitä te olette puuhastelleet siis työpäivien aikana. Ja sanottakoon nyt tähän heti kärkeen, että hirveän moni, siis oikeasti valtaosa, ketä tänne laittaa viestiä, on tehnyt jotain sexitime-juttuja. Eli siellä on niin kuin joko harrastettu kumppanin kanssa sitä kauneinta tai sitten pidetty tällaista omaa kivaa, niin kyllä mun täytyy sanoa, että se on tosi fine. Jos ei vaikuta sun työntekoon, niin oikeasti nauti elämästä ja do what you need to do. Sitten otetaan muita kuin sexitime-juttuja. Niina kertoo, että olin 10 vuotta sitten töissä hotellin Respassa Levillä. Elettiin toukokuuta ja hotellissa oli alle 10 majoittujaa eikä yhtään saapuvaa. Katsoin koko 8 tunnin työvuoron frendejä ja sen keskeytti vain 8 puhelua. Omistautunutta. Mutta sitten toisaalta tässäkin tilanteessa, jos sulla ei ollut mitään muuta hommaa, niin oikeasti kato frendejä, go for it, sitä mieltä minä olen. Sitten tuli viestiä siis, Nyymi-niminen henkilö laittoi aivan todella paljon kaikkia tunnustuksia, mutta hän on katsonut kuulemma Paratiisihotellia työajalla ja keskittynyt siihen täysin tekemättä töitä samalla, eikä kuulemma ollut edes etätöissä, vaan ihan toimistolla. Hän on kuulemma myös tehnyt työt 4 tunnissa ja istunut loput 4 tuntia siivouskomerossa, jalat kylmävesiämpärissä dekkareita lukien. Oh my god. Mutta tässäkin, että jos sä teet sun työpäivän niin kuin työtehtävät 4 tunnissa, niin oikeasti chillaa sit myös. Tässähän on, ja riippuu ihmisestä, osahan sitten on silleen pomolle, että no mulla ei ole enää mitään hommaa ja sitten saa niitä töitä lisää. Sitten tulee viestiä, että missä se on? Niin aika moni tunnustaa, että niinku pelaa erilaisia pelejä siinä työpäivän lomassa. Sitten eräs kertoo olleensa Raksalla töissä ja ottaneen päiväunet. Yllättävän vähän tuli mun mielestä päiväunivastauksia. Muutama päiväkodin täti laittoi, että ottaa kyllä pienet nokoset niin sanotusti siinä, kun lapset vaikka nukkuu nukkarissa. Sitten tulee viestiä, että ootko ajatellut, että työnantajalla on tietyt odotukset sun työn tuloksesta. Toiset tekee nopeammin ja toisella menee kauemmin aikaa. Mitä väliä sillä käytetyllä ajalla on, jos lopputulema on odotetun mukainen? Nimenomaan, siis tämä.
Koska sit mä oon kuullut myös sellaista, että esimerkiksi mun kaveri ajo, muistaakseni oliko se postilla töissä, tai jollain niin kuin pakettifirmalla. Ja sitten se oli hoitanut sen lenkin ja sillä oli jäänyt tosi paljon aikaa, niin sitten se oli saanut toisenkin lenkin. Eli se tavallaan joutui oman nopeuden takia hoitaa tuplatyöt. Että eihän sekään niinku ehkä ole silleen kauhean kiva homma. Sitten mä toivoin, että joku yrittäjä pistäisi viestiä, koska mua aina kiinnostaa, mitä yrittäjät puuhastelee. He on toki kiireisiä, niin kuin kaikki työntekijät varmasti kiireisiä, mutta heillä on kuitenkin ehkä mahdollisuus niinku, luoda tietynlaisia raameja omaan työpäivään, enemmän vapauksia. Niin tuli viesti, että täällä yrittäjä, joka saa tehdä mitä haluaa omalla ajallaan, and I love it. Välillä otan päikkärit, käyn parturissa, kaupassa tai mitä vaan kesken päivää. Ja sitten toisaalta teen töitä välillä myös illalla tai viikonloppuna. Koko ajan pitää vaan seurata, että tulee laskutettavaa tarpeeksi, että saa leipää pöytään. Mä vastasin, oi kuulostaa ihanalta. Ikoninen. Yle X. Yle X etusivu. Sikke. Kuuluu sulle. Kiitos paljon kaikista viesteistä. Musta jotenkin niin kuin huojentavaa huomata, että kyllä ihmiset sekoilee työpäivän aikana. Niin kauan kun se ei vaikuta työn tulokseen, niin antakaa mennä. Kohtulossa Benjaminia tässä Lola Youngilta. Messi. You know I'm impatient, so why would you leave me waiting outside the station when it was like -4 degrees and I get what you're saying. I just really don't want to hear it right now. Can you shut up for like once in your life? Listen to me. I took your nice words of advice about how you think I'm gonna die lucky if I turn 33. Okay, so yeah, I smoke like a chimney. I'm not skinny and I pull a Britney every other week. But cut me some slack. Who do you want me to be? 'Cause I'm too messy and then I'm too fucking clean. You told me get a job and you asked where the hell I've been. And I'm too perfect, so I open my big mouth. I want to be me. Is that not allowed? And I'm too clever and then I'm too fucking dumb. You hate it when I cry unless it's that time of the month. And I'm too perfect, so I show you that I'm not 1,000 people I could be for you. And you hate the fucking law. You hate the fucking law. You hate the fucking law. You hate. It's taking you ages. You still don't get the hint. I'm not asking for pages, but one text or two would be nice. And please don't pull those faces. When I've been out working my ass off all day, it's just one bottle of wine or two. But hey, you can't even talk. You smoke weed just to help you sleep. Then why you out getting stoned at 4 o'clock? And then you come home to me and don't say hello. 'Cause I got high again and forgot to fold my clothes. 'Cause I'm too messy and then I'm too fucking clean. You told me get a job, then you asked where the hell I've been. And I'm too perfect, so I open my big mouth. I want to be me. Is that not allowed? And I'm too clever and then I'm too fucking dumb. You hate it when I cry unless it's that time of the month. And I'm too perfect, so I show you that I'm not 1,000 people I could be for you. And you hate the fucking law. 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 Yle X. Halo? 7 päivää. Ei kiitos, mä en kyllä oikeastaan, en tarvitse kiitos. Kuka siellä soittaa? Joku lehtimyyjä nyt jotain lehtiä. Ei, kun siis Yle X aamu on jatkossa 7 päivää. Laitetaanko tulemaan? No onko jotain kylkiäisiä? Kyllä tulee käsirasva ja otsalamppu. Laitetaan paketti. Olipa hyvä diili. Mitä siinä oli kylkiäisiä? Käsirasva ja otsalamppu. Ai joo, minkälainen otsalamppu? Semmoinen, joka laitetaan otsaan. No semmoista mä oon just tarvinnutkin. Tulipa käyttöön. Yle X
aamu levittäytyy nyt myös viikonloppuihin. Uusi aamulähetys 15. helmikuuta alkaen lauantaisin ja sunnuntaisin kello 8–11. Kuuluu sulle. Moi, tässä on Benjamin ja tässä on mun biisi.